Jälleen kerran olen tänne tullut esittelemään ylivertaisia taitojani. Nimittäin uskomattomilla arkeologin taidollani löysin antiikin lappalaisten rintapanssari, joka on tehty timantista. Mutta ei mistä tahansa timantista, vaan timanttimännystä. Maailman kovinta ainetta. Mutta ei niin kovaa kuin minun nyrkkini. Hemosate! Pidäpäs sitä nyt siinä. Demonstroin teille täydellisen murskauksen. Elikkä yrittäkö tätä kotona? Paskalta!